erilainen kuin tuo koppa. Mitä? Hei! Oikeasti käy näyttämässä. Ei sitä kaikkea nyt sitten kerkeä. Onko se ollut koskaan missään vierailuna hoidossa? Tämän kanssa onnistuisi paremmin tämmönen vaihto. Hyvä vedä vaan. Eikä kun vaan siellä. Ai miten pätevä. Se on jännä, että sitten kyllä voin leikkiä kun se menee sinne suuhun tai muu. Onko sulla omaa lelua mitään mukana? Kelkkaa kohti ja varpaat ihan siihen kiinni. Arttelet vaan sitä kymppiä. Kehu koiraa. Me kyykkyy siihen ja kehut sitä ja tutkitte yhdessä tätä mörköä. Saat silittää koiraa kun menet siihen. Voit kutsua sitä siihen. Ja silitä koiraa. Ja pitkiä vetoja koko rungon myöten, kun sitä jänskätä tykkää. Tiedä, miten käydä katsomassa. Meidän mörköstä tekee Tää tolli korppia. Kesäänny!
siinä puolivälissä suunnilleen ottamassa vauhtia ja nyt menette uudelleen. Ja pitkä hihna koko ajan ja tää vaan kävelet purasta viivaa pitkin vähän niin kuin suunnilleen. Niin näissä on paljon niin kauppua. Nyt kehu koiraa ja näyttää sitä fantaa ja voit käydä sen kanssa. Miten se niin omasta mielestä meni? No, oliko jotain yllätyksiä? No, tai? Puolustuspuoli oli yllätys. Että mä ajattelin, että se olisi lähtenyt 1 miljoonaa karkuun, mutta sehän oli ihan lähtenyt. topakka. Niin. No ei täällä sillä kyllähän se selviää testistä, mutta ei se mikään suuri toimintasankari ole. No ei. Ja toi ampuminen, niin kuin sanoit, että se pelkää ampumista, niin sekään nyt ei sillä ei olisi varmaan mikään yllätys. Ei ollut. Toimintakyky, no sillä on niin kokonaisuudessaan vähän silleen, että kun se ei kauheasti pidä vieraista ihmisistä, mutta antaa kyllä niin käsitellä ja tälleen, mutta se koko ajan kun testi etenee, niin se vähän niin parantaa se koira, koska sitten tämmöistä painetta ja kuormaa tulee lisää, niin se menee sen paremmin, mitä pidemmälle testi etenee. Että toimintakyky, eli toi kelkka ja pimeä huone molemmat yhdessä plus sitten kokonaisuus, niin se taistelee hyvin kelkkaa vastaan. Sitten kun kelkka tulee tarpeeksi lähelle, niin se haluaa pois. Ja sitä kelkka kuitenkin aika paljon huimaa, mutta yllättävän nopeasti se menee ja tutustuu siihen, mikä on varsinainen se niin toimintakyvyn mittaus. Alkaa siitä, että miten nopeasti se siihen menee. Pimeässä huoneessa kanssa, niin siellä ei ole mitään uhkaa, niin siellä se etenee ihan ok ja löytää sut sieltä silleen ihan laivatta. Ja sitten sillä ei ole itteensä ihan enää rohkeutta. Se itseensä ei puolusta, mutta suosi puolustaa aika voimakkaastikin, että ei siihen ole hyökkäillä mitään asiaa. Et silleen kokonaisuudessa, jos mietitään, että onko tämä koira rohkea, no ei välttämättä.
se kyllä antaa sun ehkä syöttää sit ensin kaikille pahoille ihmisille ja muille, mutta on sillä kuitenkin semmoista vähän niin kuin ongelmanratkaisukykyä ja sellaista, että me nostetaan tää toimintakyky +1 kohtuulliseen. Terävyys tuolla seinässä, no ei ota kantaa. Se on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, että siihen se kaipaisi vähän lauman apua eli sua. Mutta puolustushalua +2 suuri hillitty, eli se on koko ajan tässä välissä. Se ei ole niinku remmi kireillä tuohon hyökkäjän päin, mutta se on tässä ja se on aika näkyy jo täältä takapäinkin, että on hyvin katuuskottavan näköinen ja kuulonen ja hyökkäjä on ihan samaa mieltä, että ei siihen ole niinku mitään asiaa mennä väliin. Että siinä se kyllä. Mä nyt tiedän menisinkö mä perjantaina tuonne nakkiskioskiin jonoon etuilemaan, mutta melkein voisi mennä tämmösen kanssa, joka puolustaa näin tupakasta. Taisteluhalu. No, se vahingossa, jos se lelu sinne suuhun menee, niin se hetkellisesti leikkii sen pehmeämmän kanssa, mutta ei mitenkään kautta raivoisia taisteluita saada aikaan. Mutta me nähdään sitä sitten tuossa kelkalla. Siinä se aloittaa ihan mukavasti taistelee sitä kelkkaa vastaan ja samoin myöskin tuossa puolustuksessa. Mutta vähän voisi olla enemmän sitä semmoista moottoria ja halua niin käyttää niitä leukoja ja lihaksia, mutta -1 pieni. Hermot, kuormaa tulee kyllä, mutta ollaan vielä plussan puolella +1 hieman rauhaton. Temperamentti, no ei se silleen, se kyllä reagoi ja huomioi kaikki, mutta ei ole silleen, että se olisi tää ihan paras mahdollinen täällä lomakkeessa, niin se on +2 kohtuullisen vilkas. Et se kyllä näkee, huomioi, väistää tarvittaessa ihan ok, mutta on semmonen pieni viive ehkä vähän siinä sen toiminnassa. Kovuus +1 hieman pehmeä, muistaa, mutta ei mitenkään kauhean pahasti. Menee haalarille, menee tytölle, menee sitten kelkallekin. Kelkka vähän jänskättää, mutta sun avulla se sen alkaa tulla. Sitten tää luoksepäästävyys, se on +2B, luoksepäästävä hieman pidättyväinen, eli vieraat ihmiset ei oo ihan semmosia, että muut haluais muuttaa meille asumaan tai muuta. Mutta sit kun otetaan hinnassa ja lähdetään sen kanssa pois, niin ei se sit mitenkään silleen, että se niinku väistäisi. Ja samoin molempien hyökkäysten jälkeen tuon seinän jälkeen varsinkin, niin se on pienempi pahasti, hän tulee ihan kiinni suunnilleen, ihan helppo loppuu se risulla huitominen. Ja sitten lopuksi kun ammutaan, niin molempiin lavauksiin se reaktio on oikeastaan samanlainen, eli pois ja niin kovaa kuin vaan 4 jalasta lähtee. Eli laukausarka. Muualta me saadaan plussaa, mutta sitten me vähän vähennetään taisteluhalusta vielä 10 pistettä. Siten, että loppupisteet on 111 kappaletta, mutta tuon aktiivisen pieni testi on hylätty tällä rodulla. Mutta jos siltä tuntuu, niin sulla on oikeus tää uusia, ennen kuin voidaan täyttää 7 vuotta. Mutta aikaisintaan puolen vuoden tulee. Jos haluat, niin kiitos. Nyt meillä on viimeinen pari odottaa jo kivellä.